No niin, nyt on 22. päivä keskiviikkoilta. Ja paikallista aikaa on 19.45. Joo. Ja Tanskassa ollaan, alaspäin kuitenkin ollaan jo tultu. Ei vielä Saksan puolella. Ihan jäätävä tuuli ja sade. Auto oikein heilahtelee. En tiedä yhtään minkälainen mun ympäristö on, missä mä nukun. Mutta Parking Nightin mukaan tässä on ilmainen P-paikka. Ei palveluita. Varmaan keskellä peltoa. Mutta tähän jäädään. Ei ole muuta vaihtoehtoa. On tulossa mielenkiintoinen yö. Mielenkiintoinen yö. Vettä tulee ja oliko tuossa lämpötila? Mitä tuossa oli lämpötila? 6 astetta. Joo. No, välillä on näitä niin sanotusti vähän tämmöisiä pakkopysähyksiä, pakkoöitä. Ihan sama missä. Ja nyt on se yö. Mutta huomenna katsotaan taas, kun päivä valkenee, niin miltä se maailma näyttää ja minkälainen on säätiedotus. Mutta toivottavasti synttäripäivinä olisi parempi keli. Ei muuta kuin öitä.